käy. No niin. Joo, eli saatiin haastateltavia Where's My Bible. Hyvää huomenta. Päivää. Ja tosiaan he soittivat tuossa Keikan Kaas-festivaalilla omaan makuun erittäin hyvin. Mikäs jätkillä on niin kun mielipide tästä vedetystä keikasta? No oma mielipide on, että vitsi kun oli kiva, mutta vähän olisi voinut olla astetta niin kuin, ei noin rankka auringonpaisto ja kuuma. Siitähän on festivaali. Sitä ei oikein voi kyllä, joo. Ymmärrän. Eikä pidä valittaa nyt. Talvi on tulossa. Talvikin kiva. Ensi viikolla sataa taas. Niin. Mutta se, että ilmeisesti mukavaa oli. Joo, siis kaikin puolin, siis koko homma toimi oikeesti siis festareiden puolesta. Ei niinku mitään valittamista. Päinvastoin, että kun jotain asiaa niin tavallaan toivoo, että voisiko tällaista tulla, niin sitten crew on tuolla silleen, että no ei hemmetti, että hoidetaan tää homma. Että sitten niin asiat vaan tapahtuu ja että ei hemmetti, että tää niin tapahtuu oikeesti. Joo. Se on se, että ensimmäinen kerta Vaasassa Kaasfesti. Niin, tää on heidän ensimmäinen kerta tosiaan Vaasassa ikinä. Niin onhan toi makea tulla paikkaan, missä hommat toimii. Ei ollut mitään ongelmia Kandun puolesta. Ja mekin ollaan nyt nähty jonkun verran maailmaa ja tehty tapahtumia myös Lahdessa. Vink vink maaliskuun mustassa. Ostettu mainos. Mut mun mielestä on tosi siistiä, että uskalletaan ottaa toi riski, koska se ei oo helppo. Muuten niitä makuja. Ei, se on just näin. Arvostus on suuri arvolla ja todellakin toivon että tälle tulee jatkoa. Tällaisia tarvitaan. Ja siis porukka oli. Ensinnäkin se, että porukka oli tosi hyvin. Soitti aika aikaisin ja siis yllätyttiin siitä kuinka paljon oli. Joo. Jos oli itselläkin ekana, niin kun näin niin aikataulut, että okei, yksi niin itselle odotuimpia bändejä festarilta soittaa tähän aikaan. Emmetti, mut siis... Niin siis Ei, vai mikä se oli? Ja porukkaa oli paikalla ja silleen, okei, kuulosti hyvältä. Saatoin saada jotain hienoja räpsyjäkin teistä. Vaihdellaan niitä sitten. Tosiaan sanoit tossa just, että arvostat Artoa, festarin järjestäjää ja vähän niinku vinkkinä mustaan messuun, niin haluatko sä avata tätä enemmän? Niin. Messu on tapahtunut 7 kertaa. On lähdetty Torvesta pienestä tapahtumasta pieni klubi. Nyt ollaan Lahden isomman Venuuden Finlandia-klubi. Viimeksi oli Jekapiteiden pääesiintyjän, mutta se ei ole niin helppoa, että otat metallikan, että se on loppu. Mä tiedän henkilökohtaisesti, mikä se on taloudellisesti. Kuinka vaikeaa pienen tekijää tehdä taloudellisesti kannattavaa. Ja mulla on itselläni periaate se, että se on ihan sama, että jääkö mun viiman päälle varalle, mutta se kuuluu. Koska tuolla on valtavirtafestareita, mutta sä oot pienet tekijät ja vaihtoehtoja. Se kuuluu. Ja mä arvostan että uskalletaan ottaa riskiä, koska mä tiedän, että se ei ole näin, että järjestää se on siinä. Siellä on niin paljon liikkuvia osia, niin paljon hallitus ei helpota meidän asioita. Niin todellakin arvostan, että uskalletaan ottaa riskejä. Ja se ei ole todennäköisesti, mä en voi tämän tapahtuman puolesta puhua, eikä kenenkään muun, mutta mun niin kokemuksen mukaan se ei ole se vuosi. Se on se 5-10 vuotta, kyllä, että mitä siitä tulee. Mutta nostan todellakin hattua ihmisillä järjestöillä, jotka uskaltaa tällaista. Ja sitten tuossa vielä se, että varsinkin kun eka kertaa järjestää ja vaikka olisi ollut mukana jutuissa, niin siinä on se, että niitä yllätyksiä tulee joka kerta. Siis sellaisia, että ei hitto, vaikka kaikki mietittiin niin viimeisen päälle jo monta kuukautta aikaisemmin, niin silti tulee se, että ei hemmetti, miksi tää käy myös mielessä. Niin sitten vielä se, että lähtee tekemään näin hemmetin isoa tapahtumaa, niin kuin noin iso kaavalla, niin se on oikeasti niin hatunnostoarvoinen. Tosi moni ei sitten käsittää, miten järkyttävä iso duuni tuossa on. Niin kuin kaiken sen lisäksi, mitä sä teet niin normaalisti päälle. On pakko sanoa se, että kuinka paljon tuolla on ihmisiä tekemässä tätä tapahtumaa. Se ei ole pelkästään kuinka tapahtuu. Se ei ole vaan niinku tapahtuman järjestäjä ja pari kaveria, vaan siinä on oikeasti niinku... Siellä on satoja ihmisiä ja jokainen asia maksaa. Joo, ja sitten se, että se toimii noin hyvin se koko paletti, että se omasta näkökulmasta ei tule mitään sellaista, mikä harmittaisi
tai siis ärsyttäisi. Vois sitten eli kuinka tällainen sitten, että kun tiedätte kuitenkin, että mitä niinku tapahtuman järjestäminen tarkoittaa, mitä se vaatii näin. Teilläkin kuitenkin niinku bändinä on niinku buffia ollut ja on tulemassakin ja te ette ole enää pieni bändi, sellainen aloittaja. Niin miten se niinku näkyy sitten, miten se näkyy bändin niinku työskentelystä keikkojen haalimisessa ja muussa? Keikkojen myymisessä ja ylipäätänsä bändin niin kuin puolesta. Mä näen asian näin, että on mukava kuulla, että ei olla enää niin kuin ihan pienemmät. Mä näen asian näin, että me ollaan matkalla. Keikko on tosi vaikea saada. Vaikea löytää yhteistyökumppaneita. Ja äsken vähän sivuttiin ja nyt on tämmöistä. Joo, mä itekin tiedän, että me ollaan tehty kauan. Me ollaan valmis bändi. Mutta se, että miten sä löydät yhteistyökumppanit, saat hyvän sainauksen, saat oikeat ihmiset tekemään sen. Että se on hartiapankki, että sä vaan uskot. Joo, sit siinä on kuitenkin, että tietenkin aina se, että se duuni ei koskaan lopu. Se vaan muuttaa muotoa. Mutta se kuinka iso tahansa duuni ei koskaan lopu, vaan että sieltä tulee koko ajan sitä uutta duunia, sit vaikka olisi henkilökuntainen. Mutta pakko se on myöntää, että nykypäivänä Biglen kanssa on paljon helpompi tavallaan saada jotain hyviäkin keikkoja kuin versus se, että bändi, joka on niin viime viikolla aloittanut esimerkiksi. Kun sillä ei ole tavallaan tarpeeksi näyttöä mistään, niin se ei pääse keikoille, koska sillä ei ole tarpeeksi biisejä tai tarpeeksi keikkoja. Ja siitä tulee kans loputon kierre siihen kohtaan, että et saa keikkoja, koska ei ole keikkoja. Tai että biisejä pitäisi olla hirveästi ja striimejä hirveästi. Se on vähän sellainen niin kuin, mun mielestä hölmötapa, että ylipäätään seurataan striimejä hirveästi. Siinä mielessä tavallaan liputtaa sen takas siihen, että striimit pois ja fyysiset tilalla. Old schoolimpaan. Niin, kyllä. Ja onhan meillä sellainen, että tiedostetaan kuitenkin oma arvomme sen verran, että ei me nyt lähdetä mihinkään räkälöihin enää soittamaan. Ja silleen ja myös meidän keikkamyyjät myös tiedostetaan. Niin, ja sitten kun siinä on sekin, että kun sit meininki on silleen kasvanut ja halutaan tarjota jonkunnäköinen elämys siitä, niin se ei vaan oikeasti mahdollista ole toteuttaa yleisölle sitä parasta mahdollista live-kokemusta jossain paljon pienemmässä ja huonommassa tilassa, missä soundit ei toimi ja valot ei toimi. Ja sitten silleen, että me saadaan esimerkiksi meidän repertuaaria sinne esiin. Niin se ei tavallaan, moni saattaisi ajatella, että onko teillä noussut jo vähän hattuun, kun te ette suostu johonkin paikkaan menee, mutta siinä on oikeasti se, että me halutaan tarjota oikeasti parempi elämys ihmisille siitä. Koska se ei sit oikeasti palvele mitään, että me tullaan tekemään se sama show johonkin tosi pieneen kurjahan paikkaan, niin sitten on vaan siellä jengi, että tää näyttää tosi paskaa. Niin se ei voita kellekään yhtään mitään. Joo. Ja mun on pakko sanoa tuohon aika pitkälle taas kysymyksestä. Jokaisen bändin pitäisi tietää se oma arvo ja tietää omat tavoitteet. Luottaa itseään tosi paljon. Ja kierrellen kaarelle vastaten kysymykseen, niin mä oon huomannut, että nämä bändit toimii paljon ammattilaisia. Meillä on muutama teknikko ja luotetaan, ei tarvi koko ajan olla hetenää, vaan ne asiat tapahtuu. Joo. Että koko ajan pikkuhiljaa tehdään asiat järkevämmin ja mekin ollaan aika monta keikkoa ylös tehty, niin meidän ei tarvi koko ajan vääntää asioista. Totta kai aina tulee, totta helvetissä näiden jätkien kanssa tulee kismaa, mutta se, että asiat hoituu, kun ne pitää hoitua. Sanoit, että tuossa keikkoja on tullut jonkun verran, niin osaatteko heittää lonkalta paljonko on keikoilla tullut keikkoja? Jaa. Meinaatko koko historiaa? Kutakuinkin joo. Sitten osaatte vastata sen. Se vaihtelee hirveästi. Noin kaksi. Hei, Mennäänkö ollaan me niinku- uudet jätkät hiljaa. 100 vai 500? Ei se varmaan 500. Siis tuntuu, että pari vuotta sitten oli niinku ihan sitoksi justiin festarikeikkoja sit muuta. Sitten justiin ei ole tullut levyä tai mitään, niin sit se hiljenee selkeästi. Se niinku tuntuu, että se kulkee ihan aalloissa. Jos tänä vuonna vaikka on 15 keikkaa, niin sitten ensi vuonna voikin olla 50. Joo, just tää. Joo. Siihen pyritään. Joo. Ja sitten kun siinä on myös se, että kun määrä ei korvaa laatua, niin sitten taas tavallaan, että joskus olisi silleen, että on ollut vähemmän keikkoja, kun on kaikki järkyttävän hyviä. Silleen, ei meidän puolesta, vaan silleen, että se yleisö on niin, vai että. Joo. Sitten vielä palatakseni tuohon edelliseen aiheeseen, eli
kun ei ole pieni bändi, mutta sitten jos on pieni bändi, niin onko teillä antaa jotain vinkkiä tällaisille alle 20-vuotiaille janttareille, joilla on niinku hirveä boosti ja palo tehdä sitä hommaa ja sillä, että miten he pystyy siitä sitten, kun on täysi-ikäinen ja saa haettua jotakin keikkoja, mitä silloin heidän kuuluisi tehdä teidän mielestä? Ustaan messuun. Vitsit sikseen. Never stop the madness. Kyllä. Usko unelmiin. Joo, kyllä. Mä näytin sulle äsken jonkun vitun typerän viestin, mutta se, että mä oon melkein 40. Mä edelleen haluan tehdä tätä. Se palo on ihan järkyttävä. Että älä lopeta. Tulee vastoinkäymisiä. Musiikkiala on aika perseestä. Sä tiedät. Äsken puhuttiin, että on vaikea tällaisia bändiä saada niin yhteistyökumppaneet, levyyhtiöt, mitä vaan. Joo, ja älkää luovuttako, nauttikaa. Joo, ja yksi tärkeimpiä on ehkä se, että älä on mulkku. Silloin, jos koskaan niin käyttäydyt perseelleen, niin se on varsinkin Suomessa, sä saat hyvin äkkiä kaikki portit suljettua. Hauska kuulla tää laulaa susta. Niin, joskus joku isompi muusikko on sanonut, että hankin kavereita, kun meet ylöspäin, koska ne on tuo vastassa, kun tulet alaspäin. Kyllä. Joo. Ja sit just se, että ehkä mikä on yksi tärkeimpiä, että koittaa pyrkiä siihen, että tekee kaikki alusta lähtien mahdollisimman ammattimaisesti, koska se myös kiinnittää isojen erojen huomioon. Ja kun sä käyt keikoilla, niin hoidetaan ne niin oikeasti tosi ammattimaisesti läpi, koska siitä tulee hyvä maine. Ja sitten kun se bändi on hyvä ja kaikki dikkaa, niin sit se tuleekin lisää. Ja sitten siihen taas, että miten noin voi toimia, niin kysykää ihmisiltä, jotka on niinku tehnyt paljon, niin varmasti tykkää kertoa, jos et tiedä. Joo. Ei, toi on siisti ala siitä, varsinkin Suomessa metalliskenen, niin kaikki on nimenomaan, kuten metalliskenessä ylipäätään, niin yhtä perhettä. Niin tuolla ei ole koskaan tullut vastaan sellaista, että jos sä kysyt jostain asiasta, niin joku katsoo, että mitä sä nyt kysellä. Vaan et mieluummin auttaa mieluummin. Et ei hittaa, okei joo. Niin, että supportti toimii aina tilanteessa kuin tilanteessa. Kyllä perhe. Kiteytetään näin, että älä ole muuttu ja tehty. Kuunnelkaa nuoret. Se duuni ei lopu koskaan, se kasvaa ja muuttaa muotoa. Älä ole muuttu, tee duuni. Nöyryys. Joo. Sitä tarvitaan. Sitten seuraava kysymys. Tätä mä olin miettinyt jonkun aikaa silleen, ajatellen, että jos tää niinku saadaan toteutettua. Mutta tosiaan tää teidän musiikkityyli, siis itellä on erittäin lähellä sydäntä, basistina näin myöskin, niin matala vireisyys ja sen toimivuus, niin kun, että kuinka sen saa toimimaan. Mut sitten teillä on niinku ihan omia tällaisia mukavia elementtejä teidän musiikista. Haluatko sitä avata, kuinka te teette niinku, saatte sellaista pakanavipaa, vähän jopa niinku blackis-vipaa ja sitten sitä raskasta paahtoa. Miten nämä biisit syntyy? Meillä on Blackis-kitaristi. Niin, Se auttaa tosi paljon. Moni, joka ei ole just paikalla, niin se on tuolla Adolescence. Se tuo kyllä Blackiksi, niin kuin vaikka Mäkisi. Siinä on just se, että meillä on kuitenkin, vaikka me tykätään tosi paljon niin samantyyppistä musiikista, niin meillä on kuitenkin kaikilla, meillä on vähän semmoista eri ne lähtökohdat. Ja jokainen tuo sen niin kuin oman panoksensa meidän bändissä. Niin Siitä se varmaan tulee, se sellainen kokonaisuus. Niin, se kokonaisuus, että se... Ja sitten ehkä tavallaan vielä palatakseni tuohon, että jos niinku ihan aloittelevia, niin älkää koskaan pelätkö ruveta kokeilemaan jotain ihan uutta. Vaan siis sille, että sillä syntyy, jos haluaa jotain oikeasti omaa luoda, niin kaikki hulluimmatkin ideat, niin kokeilkaa, koska kukaan ei niinku tuu syyttää teitä siitä, että se on huono idea tai mitään. Koska jossain kohtaa, kun itsekin ymmärsi sille, että musiikissa että on hirveästi sääntöjä, mutta toisaalta ei siinä ole mitään sääntöjä. Siis saat tehdä ihan mitä sä haluat. Kukaan ei voi tulla sanoa, että ei toi ole. Oli itse asiassa hauska, kun sä sanoit, että meidän bändis on black metal. Mistä biisit syntyy? Toi mitä Jussi sanoi äsken, niin mä oon muun muassa saanut tappoukkauksia, koska ei olla tietenkään black metal. Oikeesti. Mulle black metal on just se vapaus tehdä mitä vaan. Elikkä mä komppaan täysin tuosta Jussin juttua, ja jos sä oot vähän rikorajoja, vastaan molempiinkin niin aiheisiin. Tässä ehkä päästään siihen, että edellisessä aiheessa älä ole mulkku. Niin. Edelleen. Mutta se, että kun uskaltaa tehdä, niin sieltä löytyy se bändin sielu. Joo. Sieltä löytyy se sielu, että se ei ole sit samaa tusina paskaa
en hauku mitään bändiä. Sä hiffaat mitä mä menen. Joo. Et sieltä löytyy se sielu, koska ilman sielua ja minuutta erilaisia Joo, ja persoonia ei siis mitään. se, että se on susta aitoa, että älä yritä olla mitään muuta, vaan se mikä susta tulee niin kuin oikeasti ulos, niin sitä. Et pelkää sitä. Niin. Esimerkkinä just se, että kun meillä on niitä muinaissoittimia ja sitten toi pakanan tyyppinen teema, niin se on niinku jossain kohtaa, kun ruvettiin luomaan musiikkia vähän koronan aikoina, uusiksi mietittiin paljonkin. Ja sit silleen, no hetkinen, että mistä mä rupesin puhumaan niistä asioista, mitkä mua oikeasti kiinnostaa, ja tuotiin siitä niinku läsnä. Ja sit oltiin, että ei hemmetti, tää homma rupeaa oikeasti rullaa fiksusti. Niin sieltä tuli just se, että kantapään kautta, että se, että tee sitä, mitä sä haluat tehdä, niin sen kun toi tuohon mukaan, ja sit noin muinaissoittimet vielä siihen, niin ei vitsi, kun on kivaa tehdä, vaan näin. Ja sit jengikin on selkeästi kiinnostunut siitä, niin se on vaan niin aina vaan plussaa. Kyllä. Et vaikka se ei lähtisi heti, se sun, mikä sua kiinnostaa eniten, niin joskus, jossain kohtaa se varmasti rupeaa tehdä. Luotat vaan siihen ja painat Niin, vaan duuni. niin. Niin, duuni Jokainen joutuu kokemaan ne tyhjät salit jossain. Niin, kyllä. Et siitä sit pääsee sit noihin. Saanko antaa pienen hehkutuksen tässä vaiheessa? No, annapas. Toi liittyen niinku bandin musiikkiin ja mitä niinku People on, niin mä ite dikkaan tosi paljon siitä. Tänään sanoin Pasille kuunneltu uusia teemoja. Mä en oo tehnyt sitä mitään. Et siellä on niitä mun rumpamaneita, mitä hän on ohjelmoitu. Joo. Jussilta tulee tematiikka, sieltä tulee muinaissoittimia. Mut se rytmä, ja tää on makeet sanoa niinku tulevan levyn biiseistä. Mä raukat minäkin tulee paremmin. Mä rakastan biisejä. Ja mä voin sanoa sen ilman, että hyvä minä, koska mä en oo tehnyt ihan vittua sinä. Koska siellä on muutama kitaristi, ketkä säveltää. Okei, on mäkin säveltänyt ehkä tulevalle levylle jotain pienopastoja, on aikaisemmin ollut bla bla bla. Mut se, että ne asiat tulee tuolta, mitä me ollaan. Siis toi itse asiassa justiin huomasin tosta teidän keikalla, kun en nyt muista biisin nimeä. Jossain alussa oli se, että niinku, sä teet jonkun Tomi-jutun, ja sitten sä korostit sen sillä noitarummulla. Joo. Ja se, että tää voidaan leikata sitten. Mutta tosiaan se ei ollut mikitetty. Ja nyt vasta. Ei ollut, ei. Joo. Niin se, että kuinka tosiaan se Tomi-juttu ja tää noitarumpu, että kuinka ne toimi niinku siis yhteen. Joo. Se, että Mikä Wow. on Hauskaa siis noitarummussa on se, että Teppo soittaa Tomea sieltä, että siitä tulee niinku pohja. Sitten kun rupeaa soittaa noitarumpuun, niin se oikeesti kuuluu aika kauas silleen. Varsinkin niinku jossain kohtaa jengi kuulee, että no ulkona on hiton vaikea tilanne, mutta siis sisätila keikoilla, niin siellä se kuuluu oikeesti aika pitkälle silleen, että se resonoi niin hiton kauas. joo. Niin se on silleen aika hauskaa, että se komppaa sen. Kyllä. Sitten niin saatana mersu. Niin just, nimenomaan. Teillä on nyt tullut viimeisinkö levy koska? Viime syksynä. Joo. Ja, mutta ilmeisesti niin katson eteenpäinkin, että uutta voitaisiin odotella. Joo, kyllä. Vähän sellainen sotasuunnitelma, että puotellaan tuossa jossain kohtaa sinkkuja ulos ja sitten katsellaan vähän. Joo. Ja varmaan aika piakkoa kyllä siitä. Kyllä tuotantokoneisto käy kovalla koko ajan. Vaikka keikkoihin tässä väännetään, mutta kyllä siellä niinku kovasti kyllä tehdään siellä taustalla töitä ja uusien biisejä. Ja voisi jopa odotella niin tämän vuoden puolella sinkkua tai... Kyllä varmasti alkaa niinku kuulumaan tämän vuoden puolellakin jo, mutta ensi vuonna sitten vielä enemmän. Ukkonen on tulossa. Se riippuu ihan siitä, löydetäänkö me levyyhtiö. Vink vink, jos sulla on levyyhtiö, joku hyvä, niin saattaa yhteyttä. Älkää huonotu. Lopullinen aikataulu riippuu siitä. Pyritään mahdollisimman piakkoon, toivottavasti keväällä. Rupeaa olemaan vähän epärealistista, mutta ensi vuonna. Mahdollisimman nopeasti. Aina pitää olla rima vähän silleen korkealla, että rupeaa vähän ahdistaa, niin silloin tietää, että on oikeat raiteet. Niin. Jos ton takia meidän pitäisi soittaa sitä. Ei mitään enempää mä en kysymyksiä tälleen keksi. Haluatteko te sanoa terveisiä tonne netin syövereihin ihmisille? Tietysti. Muistakaa käydä keikolla, fiilistellä musiikkia, koska se on terapiaa. Ja tehkää musiikkia. Ja itse asiassa nyt otan referenssin Einar Selvikiltä. Laulakaa ihmistä, koska se auttaa kaikkea. Aika hyvin sanottu. Ja vielä viimeinen
Steffin bändit kannattaa ottaa. Ilhan sun mun joo. Ja kattokaa tuo Hyvin näppi. sanottu. Mikäs tässä on? Vaasan kesäyö. Kyllä kelpaa. Ei mitään, kiitoksia teille isosti tästä ja eiköhän tuossa tulla vielä sitten loppuvuodesta näkyilemään. Kyllä varmasti. Kyllä. Tulemme. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Howdy how.